se on mennyt? Ja jees, ihan jees. Pukukin on kuiva. No niin. Tällä hetkellä, niin se on hyvä merkki. All right. Joo. Paitsi talousvaatteet on kaikki märä. Niin, niin. Se saa ne kuivaksi. Okei. Okay. Käyn katsomassa, jos tuonne päälle pääsisi jostakin. Käs ne joku polku mennä. Päälle pätmäri. Sinne ilmeisesti joku reitti menee, mutta saattaa olla jonkun verran kiipeämistä, mutta juota vaan mukaan, niin kyllä se siitä. Paliko? 500 metriä. Joo. Meriläiset tossa. Sauna tulessa, kaikki ulos. No niin, mihin me tämä laitetaan? Joo. Herra. Joko me lauletaan vai lauletaanko sitten kun pannaan lieskat? Pistähän lieskat. Ja pannaan pöydälle. Ei se sulle ole. Onko tuo joku magnesium? Mitä tässä tapahtuu? Räjähtää kyllä. Joo. On jotakin magnesiumia. Ei tämä ainakaan sitä. Wow. Tätähän sä toivoo, Tiina, tätä huomiota. Just se, mitä mä oon koko päivän. Ei saa syttymään tuota ennen. Ei se syty. Kolmonen on palannut. Siinä ei sitä terää päällä. Äkkiä nyt. Pappilaa. Ei se syttynyt. Tuli Iinalle paha mieltä. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Iina. Paljon onnea vaan. Kiitos. Ei tarvinnu. No niin, kirsikat kakun päältä. Ihan yhden ainoan kerran sitten elämässä täyttää 30 vuotta kuitenkin. Sitten niin, koko pulla kerralla niin naamaan. Ja myöhemmin sitten voi uudestaan täyttää. Ja sä oot valinnut niin kuin näin niin kuin huono seura viettää 30-vuotiaita. Niin, niin. Mitä eihän tämän niin, parempaa tämän seuraa olekaan. Uskomakaan. Kiitos. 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 Ole hyvä. Kuinka kauan me vielä niin kuin sua tavallaan nolokkutossa? Niin, voitaisikö nyt jo hajaantua? Voitko sä nyt tehdä jonkun semmoisen puuhe? Tämä on ollut hieno päivä elämässäni, ollut täällä teidän kanssanne. Ja tänään oli mun elämän ensimmäinen hylkysukellus. Sekin oli hienoa. Oli tosi turvallinen olo seurata Anttia, suurta opettajaani ja johtajaani hylyllä, jonka nimeä en vieläkään muista. Muistithan sen. Ihan sinä muistit Antin. Antin mä joo. Valitettavasti. Ja kiitti vaan. Kiva olla täällä. No niin. Tää oli tässä. Ja onneksi olkaa. Niitä nikkuja ei ole pakko syödä. Noijan Fels. Neuenfels. Neuenfels. Sillä. Aja. Siellä me olimme. 127 metriä, vaan mitä se posi? 149 metriä. No niin, nyt saat sitten täyttää sen toisenkin pulla. Tietenkin voit syödä sen kakuunkin siitä, mutta niin. Munkin mielestä. 30 metrissä tänään. Ei täyty. Oi hei.
Auto sit puuttuu, pitää vissiin keuha. Toista porrasta. Oli siihen, no, mitä käy siellä kahdeksan tai kolmessa aikaisemmin? Nyt tuli, no,